Mitäs se Gale kävi nyt kaupasta oikein ostelemassa näin sateisena päivänä? On kyllä pihalla niin semmonen keli, että huhhuh, tiedättekö kun ei ole lunta vielä maassa. Harmaata, vettä sataa. En ihmettele, että jengi lähtee ulkomaille karkkuun tällaisia saissikelejä. Joo, siellä on kuulkaas punalappusia. Minä en näitä raaskin jättää kyllä sinne hyllyihin. Siis ymmärtääkseni, jos näitä ei ihmiset osta, niin nämä linkastaa roskiin. Henkilökunta ei saa ilmeisestikään ottaa. Laittakaa kommenttia, jos olen väärässä. Muutenkin saa toki kommenttia laittaa. Mikä tää on? Halloween leivos. Kyllä, Halloween leivos. Sitten mansikka tämmöstä smoothieta, litra, rosvopaistia. Tää nyt ei ollut miinusta, mutta ei se haittaa. Otan kyllä yleensä sellaiset järkevät miinushommelit vekeen. Siitä punasuolattu joulukinkku, 0,5 kiloa. Pääsee vähän joulun makuunkin. Ai ai ai. Lapin kraavi siivu konjakki, eli tää on niin kuin konjakki kraavattu lohi. Voiko enää monimutkaisemmin? Konjakki kraavattu lohi. Kyllä. Sitten toinenkin samanlainen. Kyllä. Ja sitten tämmönen Daim, mikäs tää nyt on? Vaniljajuustokakku ja Daim-paloja. Kyllä. Sitten otin savukalasalaattia. Tääkään nyt ei ollut miinusta, mutta anyway. Ja viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, Dijon-jinappia sitten kinkulle. Nam nam. Ja voihan tätä laittaa myöskin rosvopaistingin päälle. Joo, tämmöset pienet, pienet ja pigaiset ostos esittelyt. Niin, ja hei, tulkapa illalla 10 aikaan taas sankoin joukoin. Ainakin slotteja pelaillaan, te saatte ehdottaa pelejäkin. Voi olla, että VR:ääkin tulee. Mutta tulkapa illalla 10 aikaan ihan kaikki. Rakkaat, toverit, ystävät, kanavani katselijat, tervetuloa kaikille.